suomalaisessa yhteisössä Laila Rantanen, äidinkielenopettaja, antoi minulle eräästä aineesta 10 ja mä pelkäsin sitä tosi paljon. Se oli paha uni, se oli painajaisuni. Ja siinä seikkaili niin kuin Bachit ja Mozartit ja sitten semmoista kauhuelokuvat. Se oli tosi weird. Ja mä muistan, kun mä itse kirjoitin sitä, mä ajattelin, että tämä on varma, ei tämmöistä niin kuin pidä kirjoittaa, kun tämä on ihan mun tavallaan osittain omaa näkemää, osittain keksimää. Ja mä jännitin hirveästi sitä, että mitä mä siitä saan tai että saiko sitä kukaan selvää tai kiinnostiko ylipäänsä ketään, mitä siinä lukee. Ja muistan aina sen hetken, kun hän jotenkin se tuli ja tätä nyt mä sain lukea sen luokan edessä ja hän niin kannusti, että tämmöistä kukaan muu ei ole tehnyt. Että tämä on niin kuin sun juttus. Ja se oli tosi tärkeää. Ja se, miksi se on tosi tärkeää tuossa iässä, on se, että lapset on kaikki luovia ja se on ihanaa, että ei just vielä siellä ykköskakkosella niin kuin kaiken näköistä oikeastaan sallitaan aika paljon, mutta sitten se alkaa hiipiä. Nykyään ehkä jo 3-4, viimeistään 5-6, ainakin tytöille. Se semmoinen arvottaminen, että sun pitää olla osa joukkoa, sä et saa olla erilainen, sulle saa olla erilaisia harrastuksia, sun pitää kuulua porukkaan niin sanotusti. Ja silloin on todella tärkeää, että siellä on niitä opettajia, jotka näkee eri lasten ne omat tavat ajatella, omat tavat tehdä, mikä se sitten ikinä onkaan. Se voi olla käden taito, se voi olla ihan mikä vaan. Se voi olla vaikka historiaa kiinnostus, mutta joku semmoinen oma intohimo ja kannustaa sitä, siitä huolimatta, että hänelle naureskellaan, sillä oppilaalla saattaa naureskella tai miten sä tommoset oot kiinnostunut tai muuta. Ne on tosi tärkeitä. Ne on semmoisia, mitkä voi viitottaa koko sun loppuelämässä, koska ne antaa rohkeutta siihen, että sä luotat siihen, mitä sun omassa päässä, mitä sä ajattelet. Ei se, mitä miltä sä näytät tai miten sun pitäisi olla, vaan mitä sä itse ajattelet, mikä on sun maailmassa. Niillä on hirveän iso merkitys koko loppuelämään.